meillä oli sopiva paikka, missä kasvoi pitkä ruoho ja sitä niitettiin ja se vaati hieman maisemanhoitoa. Ja telkkarista näkyisi ohjelma, kun oli ensimmäiset alpakat tuotu Suomeen ja sitten sanoin ihan vitsinä Virpille, että tommosiahan me sitten tarvitaan. Meidän yksi tuttu tunsi tämän perheen, jolla oli näitä alpakoita ja sitten me sovittiin treffit. Et oikeastaan se oli aika kohtalokas juttu, että sitten kun me tultiin siellä, niin sitten meillä oli 2 alpakkaa. Alpakoiden kanssahan nyt voi harrastaa ihan vaikka niiden kanssa voi lähteä kävelylle niin kuin koiran kanssa. Niiden kanssa voi harrastaa agilityä. Meillä on yhdistystoimintaa, Suomen alpakkayhdistys on ja kerran vuodessa järjestetään näyttely jossain päin Suomea ja meidän eläimet on ihan hyvin pärjännytkin. Että siellä on nyt 2 näyttelyvoittajaa, Esteri ja Tonttu Toliander ja muutenkin on ihan hyviä sijoituksia ollut. Alpakan villa on hienompaa kuin lampaan villa, mutta sitten mikä on tärkeä juttu, niin siitä puuttuu rasva. Eli siinä ei ole tätä lanoliinia ja se on semmoinen juttu, minkä takia villa-allergikot yleensä voi pitää alpakan villatuotteita. No pääasiassa on alpakan villatuotteita. Sitten on nämä käsin sidotut kirjat, hiukan keramiikkaa, sorsanpesimäkoreja ja sitten vähän kaikkea siltä väliltä. Monet ainakin tietää alpakavillan ja ne tulee sen takia, kun ne niinku tietää jotain, että joko niillä on herkkä iho tai ne on allergisia tai ne tietää, että kuin hieno se materiaali on. Kyllä selkeästi suosituin tuote on varmaan niin kuin lanka ja sukat ja tämmöiset lapaset ja pienemmästä päästä kuitenkin. Kyllä tässä varmaan niin kuin eläimet on parasta. Että kaikki tarvii eläimiä. Se edistää henkistä ja ruumiillista hyvinvointia.